Hyvää huomenta, murukseni. Se on jo torstaipäivä ja torstai toivoa täynnä ja tälleen. Joo. Tänne olisi kävi suikussa ihan ja näin ikään. Joo. Joo. Herrelen tähänkin päivään vielä ja näin ikään. Pidäkö näitä hiuksia vähän siisimmässä parturissa ja kunhan jaksaa ja näin ikään. Se vähän aamuuninen on vielä ollut ja pitää ottaa aamulääkkeet vielä ja täällä mennään eteenpäin ja sanon mummo lumeissa. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa torstaita ja palaa tätä videoiden iäri, kun moikka.